lantaa on ajateltu, että se on jäte ja sitä se ei kuitenkaan ole, vaan että tarvitsisi panostaa tähän selvästi niin kuin kiertotalouteen, että koska se on niin kuin tässä aikojen saatossa huomattu, että se on hyvä lannoite. Ihan tämä hanke sai alkuunsa siitä, että MTK on Siipikarjanlihajaostossa nämä uuden ympäristökorvausjärjestelmän tiukennukset mietitytti. Ja sitten kun tässä vähän laajemmalla porukalla kokoonnuttiin, niin todettiin, että tässä olisi ihan asiaa kannattaisi katsoa sitten ihan paljon vielä laajemmin ja katsoa muitakin energiakäyttötapoja, eli biokaasukäytännössä kannattaisi ottaa mukaan tähän, koska sekin on tuottajia kiinnostanut. Taustalla on se tämä peltojen korkeisiin fosforipitoisuuksiin liittyvä huuhtoutumisriski, että et saataisiin se fosfori levitettyä sinne, missä sitä tarvetta on, ja eikä niinkään sitten voitaisiin vähentää sitä levitystä näille pelloille, missä fosforia on jo riittävästi. Et me saadaan tämmöisiä esimerkkiratkaisuja, ja sitten näiden kautta niin kun tilat voi itse arvioida, että se on helppo arvioida tämmöisten kokonaistarkastelujen kautta sitten, että mikä se olisi se omalle tilalle sopiva ratkaisu. Meillä on mukana broilertuotanto, kananmunatuotanto ja kalkkunatuotanto. Tässä on heinää, jota on tarkoitus käyttää myös näissä teholantahankkeessa eri lantojen seassa, jolloin säilytään sitten se syötemateriaalin hiilityppisuhdetta oikeanlaiseksi. Ei ollaan aika lailla uusilla vesillä, eli sitä on ulkomailla ilmennyt ja sehän tiedetään, että siinä on äärettömän paljon ravinteita. Sehän on tunnetusti kananlanta, broilerilanta, sellainen, jolla saadaan tämmöinen luomupelto hyvin kasvamaan jo raakalantanakin, niin saati sitten, kun se on käsitelty, niin sehän antaa paljon enempiin. Että ollaan todellakin tekemässä täysin uutta tutkimusta, tekniikkaa tämmöisen broilerin kananlannan käytölle. Esimerkkiratkaisujen lisäksi järjestetään tätä keskustelua eri sidosryhmien kanssa, ja meillä on työpajoja sekä tuottajille että hallinnolle. Ja tämän hankkeen vahvuutena oikeastaan onkin se, että tässä on niin laaja taustajoukko tekemässä tätä hanketta, koko kenttä mukaan tähän toimintaan. Että sitten kun saadaan semmoista konkretiaa, niin sitten on helpompi niin kun jokaisen miettiä sitä, että mikä on se omalla tilalla sopiva ratkaisu. Ja kyllähän tässä nyt kuitenkin on se, että kustannuspaine on niin kun koko ajan tiloilla nyt tämä, että mistä
niin kuin järkevästi pysty tehostamaan toimintaas, niin kyllä tämäkin on nyt sitten semmoinen yksi tärkeä tekijä,